Terve! Esittelen teille lyhyesti Novogen AI-toimintaa. Jokaisella esihenkilöllä on kokonaiskuva oman tiimin kehittämiseen. Täällä on 32 hyvää vuorovaikutuskäytäntöä. Esihenkilö päivittää näissä omaa osaamistaan itsearviointina ja samalla koulutetaan tekoälyä tiimin kontekstiin. Kunkin tiimin rakenne on täällä ja taustatietoina on tilastotiedot taloudesta ja HR-datasta. Esihenkilö voi tehdä omalle tiimilleen QVL-pulssikyselyn yhdellä napinpainalluksella milloin tahansa, ja näin Novogen AI pelillistää tiimin kehittämistä. Tiimi keskustelee säännöllisesti omasta tilanteestaan käyttäen ohjattua työpaikkaselvitystä. Valittuihin ongelmiin ja haasteisiin löydetään ratkaisuja tekoälyn avulla. Tekoäly simuloi tiimiä tulevaisuuteen ja hakee optimaaliset käytännöt kehittämiseen. Valittujen käytäntöjen taloudelliset hyödyt näytetään euroissa. Jokaisella tiimillä on oma lähijohtamisen vuosisuunnitelma, jonne esihenkilö vie valitut toimenpiteet toteutukseen. Toimenpiteitä voi viedä myöskin suunnitelmaan ohittaen tekoälyn sparrauksen täältä halutulla tavalla. Täällä on myöskin tiimin ideat, eli omia ideoita voi muokata ja täydentää täällä sitten toteutukseen ihan sillä tavalla, kun tiimi haluaa. Täältä löytyy tiimien ideoiden hallinta omana sivuna, jossa on tiimin ideat, ajoitetut toimenpiteet vuosisuunnitelmaan ja toteutuneet. Tiimit voi jakaa hyviä käytäntöjä toisilleen, jolloin edistetään oppivan organisaation periaatteita. Ideoita voi aktivoida myöskin Ideapankin avulla. Täällä on 350 idea-aihiota ja näitä idea-aiheita tiimit voivat muokata toteutukseen myöskin käyttäen tekoälyn sparrausta. Sparraus on toteutettu tietoturvallisesti älykkäällä promptilla. Tässä oli lyhyt Novogen AI-esittely. Älykkään suunnittelun ansiosta työkalun käyttöönotto onnistuu 1 päivässä ja hinta esihenkilöä kohti on 465 € vuodessa.